Mika palasi tänään formulan ohjaamoon Ranskassa. Testipäivän anti yllätti kaikki. Häkkinen ajoi kaikkiaan 66 kierrosta. Parhaimmillaan hän ajoi nopeampia kierrosaikoja kuin samalla radalla aiemmin testannut hallitseva maailmanmestari Michael Schumacher. Häkkisen paluu radalle oli tarkoin varjeltu salaisuus. Paul Ricardin radalle ei päästetty ulkopuolisia ikuistamaan tapahtumaa. Mikan ajoa seurasivat muun muassa Keke Rosberg, Alain Prost ja Mercedesen kilpailujohtaja Norbert Haug. Muutaman rauhallisen kierroksen jälkeen Mika näytti epäilijöille, että ajotaidot ovat yhä tallella. Ensimmäisten 30 kierroksen paras aika jäi vain aavistuksen Rubens Barricellon ajasta. 30 kierroksen jälkeen Mika vetäytyi varikolle hetkeksi, vain palatakseen radalle entistä ehompana. Seuraavien 36 kierroksen aikana hänen kovin kierrosaika oli jopa nopeampi kuin Michael Schumacherin samalla radalla aiemmin talvella kellottama aika. Jotain Häkkisen nykykunnosta kertoo sekin, että toisen jakson aikana hän ajoi 25 nopeaa kierrosta, joiden ajat olivat sekunnin sisällä. Mika itse sen enempää kuin Keke Rosbergkaan ei kommentoinut testiä. McLarenin tiedottaja myönsi illalla tulosruudulle, että Mikan esitys oli hyvä. Tallin mukaan he ovat sopineet, että tarkempia tietoja testistä saadaan sunnuntaina, kun Mika palaa julkisuuteen Estorilissä. Mercedesen kilpailujohtaja Haug sen sijaan myönsi, että 3 kuukauden tauon jälkeen Mikan esitys oli erittäin lupaava. Julkisuuteen tulleet tiedot Häkkisen testistä pohjautuvat muutaman paikalla olleen saksalaistoimittajan kertomuksiin, joihin on paikan päällä saatu myös vahvistus. Jari Porttila on jo paikalla ja suorassa puhelinyhteydessä. Millaiset ovat tunnelmat, Jari? Niin, tunnelmat täällä Estorillissa ovat kyllä odottavat. Olemme tässä McLarenin pilttuun ulkopuolella tällä hetkellä ja tuolla pilttuussa sisällä on Alain Prost. Siellä ei ole vielä Mika Häkkistä. Itse asiassa kukaan ei tiedä, saapuuko Mika tänne paikan päälle tänään vai vasta huomenna aamulla. Prost on sen sijaan ollut jo tänään vauhdissa. Hän on testannut McLarenia koko päivän ja nuo testit loppuivat aivan muutama minuutti sitten, kun tästä radan yli pyyhkäisi sadekuuro, joka kasteli radan, ja tältä päivältä testaaminen on jo ohitse. Radalla on käynyt myös Benetton kuskeja. Gerhard Berger kävi ajamassa muutaman kierroksen, mutta hän rikkoi autonsa, siinä meni jotain, moottorista hajosi jotain ja mies joutui jättämään testaamisen kesken. Sen verran iloisia uutisia täältä on kerrottavana, että nopeimman kierrosajan täällä on ajanut Tyrrell-kuski Mika Salo. Mikan aika oli itse asiassa 2 sekuntia nopeampi kuin esimerkiksi Benettonilla, joten melkoista vauhdista Mika on ollut ja toista Mika odotamme kovasti ja palaamme asiaan täältä 3 tunnin kuluttua, jolloin toivottavasti meillä on jo uutta tietoa sitten myös Häkkisen Mikasta. Nyt takaisin sinne Pasilaan, olkaa hyvä. Kiitoksia Jari Estorillin radalla järjestettävässä tiedotustilaisuudessa. Jari Porttila on jo paikalla Portugalissa ja suorassa puhelinyhteydessä. Niin Jari, onko Häkkisestä vihiä? Ei ole Häkkisestä vielä vihiä, vaikka itse asiassa asumme samassa hotellissa, missä tuo McLarenin tiimi ja olimme tuossa seuraamassa Autodromolla tuolla autoradalla, kun McLaren harjoitteli ja Alain Prost kokeili tuota McLarenia ja testasi sitä, mutta Mikasta kukaan ei sanonut mitään, koska Mika tulee. Viimeinen puhu on se, että Mika tulisi tänne vasta huomenna aamulla ja huomennahan tuo tiedotustilaisuus alkaa tätä paikallista aikaa 1 aikaa, eli Suomen aikaa kello 2. Niin, siellä on sitten myöskin muita suomalaisia ollut tänään vauhdissa, tai siis Häkkinen ei ollut vauhdissa, mutta Mika Salo on ajanut, ja mites Mika on ajanut? Mika on ajanut erittäin hyvin, suorastaan loistavasti, ja tuntuu siltä, että tuo Tyrrell-auto on iskussa. Mika nimittäin ajoi sillä täällä parhaat ajat, mitä tässä talven aikana on ajettu, ja itse asiassa, jos niitä verrataan esimerkiksi Benettoniin, niin 2 sekuntia kovempia aikoja tuolla Tyrrellillä Mika päästeli kuin mitä Benettonilla ajettiin, ja se kyllä kertoo siitä, että tuo moottori on iskussa. Nyt vain Mika sitten päivitteli sitä, että kun se vielä saataisiin kestämään, vielä se ei oikein kunnolla kestä. Jos mennään vielä tuohon Häkkisen ympärillä pyörivään mediasirkukseen, niin onko siellä nähtävissä jo melkoista hulinaa vai miten on? Kyllä on tuo tiedotustilaisuus, joka siis alkaa Suomen aikaa 2, on kerännyt valtaisan huomion osakseen. Täällä on lehtimiehiä ja TV-reportereita maailmaa ja tuo jono Mikan pakeille on pitkä. Meillä on sikäli tietysti hyvää kerrottavaa suomalaisille TV-katsojille, että tuon yleisen lehdistötilaisuuden jälkeen meille on varattu ensimmäinen aika haastatella Mikaa ja toivomme, että saamme myös tuon Mikan haastattelun sitten tuohon erikoislähetykseen, joka siellä Suomessa alkaa heti 4 jälkeen. Kiitoksia Jari, toivotaan, että olet ensimmäisenä hihassa kiinni. Näin ainakin yritetään. Kiitoksia ja nyt takaisin sinne Pasilaan.
Ja huomenna sitten Mika Häkkistä tuutin täydeltä seuraavassa julkisuuteen viime marraskuisen loukkaantumisensa jälkeen. Samalla Häkkinen kertoi toipumisensa edistyneen niin hyvin, että hän lähtee täysillä mukaan alkavaan formulakauteen. Tänään Portugalissa McLarenin uuden auton esittelyn myötä julkisuuteen astunut Mika Häkkinen on vielä olemukseltaan kalpean oloinen ja aiemmin nähtyä laihempi. Mutta hän ajaa kilpaa kauden avauksessa. Alkuviikon testi- ja harjoitusajo Ranskassa oli positiivinen yllätys. Olimme siinä mielessä yllättynyt, koska mä muistan mitä aikoja mä tein vuonna siellä 94. Ja nytten tietysti ne ajat oli melkein sekuntia nopeampia. Ja se oli todella hyvä. Ja en mä oikeastaan ollut yllättynyt niistä ajoista. Mä olin vaan yllättynyt siitä, että me yleensäkin saatiin niin paljon kierroksia tehtyä. Yllättynyt sitä, että kaikki toimi niin hyvin. Yllättynyt sitä, että aurinko paistoi. Et yleensä kun mennään testaamaan, niin jos tapahtuu päinvastoin, että vettä sataa ja sitten tulee joku ongelma heti aamulla autoon. Et kaikki meni just niin kuin suunnittelmien mukaan ja todella niin kuin nappiin. Ja sitä, kun viimeksi oli ollut autossa, siitä on pitkä aika. Ja katsoi instrumentteja ja katsoi mekaanikkoja, kun ne oli ihan hiljaa ympärillä, niin siitä tuli vähän fiilis, jännittynyt fiilis päälle. Mutta sitten kun se starttasi koneen ja lähti radalle ja Mercedes ujelsi siinä oikein, niin siinä tuli semmoinen fiilis, että tää on makeeta kuule. Tätä haluaa tehdä, tätä rakastaa ja sen osaa tehdä hyvin. Ja tiedätkö, siinä unohtui kaikki. Siinä vaan niin mentiin ja keskityttiin ajamiseen. Tarkoitus oli vaan se, että haluanko mä ajaa vai enkö mä halua ajaa periaatteessa, joka kuulostaa aika karskilta. Ja luonnollisesti kun se rattiin meni, niin kyllä se oli niin makeeta, että hyvä, että lopettaa halus. Luonnollisestikaan mä en voi treenata yhtä kovaa vielä kuin silloin ennen onnettomuutta. Että sun on niin kuin porras portaalta mentävä eteenpäin, että sanotaan, että tuossa viikon päästä, niin sitten ruvetaan ottamaan vähän painavimpia puntteja. Onnettomuuden jälkeen Häkkinen sai toipua rauhassa, kukaan ei painostanut ja tiedotusvälineet käyttäytyivät moitteettomasti. Mulla molemmat kolvat jouttiin operoimaan siinä mielessä pienellä mikroskoopilla, koska sulla on semmoisia pieniä luita, mitkä meni vähän pois sijoiltaan. Ja ne jouduttiin asettamaan uudestaan, jotenka se oli se asia, mikä odotti, että hoidettaisiin ne nyt äkkiä, koska ne on semmoisia, että sulle pistää nukutus ja sä nukut pari tuntia ja tehdään se operaatio ja sillä siisti. Sairaalassa oltiin paljon, maattiin sängyllä niin, että oli selkä kipeänä ja telkkaria katsottiin ja kirjoja luettiin. Ja eihän se tietysti helppoa aika ollut siinä mielessä, koska se on särki koko ajan aika paljon loppujen lopuksi. Mutta mä halusin kiittää Suomen lehdistöä siinä mielessä, että ne antoi mun olla niin rauhassa sillä aikana, kun olin missä olinkin. Paitsi nyt muutamia lukuun ottamatta, mutta niistä ei tarvitse puhua. Median käsittelyyn tänään Portugalin Estorillissa. McLaren-tallin järjestämässä tiedotustilaisuudessa Häkkinen vakuutti taistelevansa täysillä Formula 1 MM-pisteestä, kun kausi pyörähtää käyntiin 10. maaliskuuta. Kuinka korkealla ne ajamisen halut on nyt? On ne todella korkealla. Nähdään nyt, mitä Alani tuossa paukuttelee. Että toivotaan, että tulee kuiva keli, että Alani pääsee ajaa kovempaa sillä autolla, uudella moottorilla, uudella autolla. Mutta niin kuin sanottu, niin kuin Alakin sanoi tuolla lehdistilaisuudessa, ei mitään aikoja tehdä, että tässä on David ja Mika, jotka niitä aikoja sitten paukuttelee, että minä vaan testaan. Ja se on niin kuin mielenkiintoista nähdä, kun se ajaa, että miten se kaikki toimii siinä autossa. Ja Alani tekee sitä tähdä raportin jatkuvasti. Sitten kun itse hyppään tiistaina rattiin, niin sitten se näkee, miten mennään. Mika, jos vielä palataan hetkeksi tuon onnettomuuden aikaan, niin ensimmäisen kerran kun tajusit, kuinka vakavasta tilanteesta on kyse, niin mitä silloin mielessä liikkui? Mielessä liikkui, että se oli se hetki, kun professor Watkins kertoi mulle, makasin sängyllä, että tilanne on nyt semmoinen, että sulla ei mitään operaatiota tarvitse tehdä. Eli mitä se tarkoittaa sitä, ettei niin tarvitse mitään rupea tuolta päästä sorkkimaan, vaan että kaikki on ok. Kuulostaa ehkä karskilta, mutta näin se on. Makasin sängyssä ja se oli ensimmäiset hetket, kun mä heräsin. Itse voi huomata sitä, kun sä makaat siinä sairaalasängyllä, että mikä se todellinen tilanne on siinä. Ja siinä sitä niin säikähti vähän semmoista.
Mutta sitten taas se meni ohitse. Mika, nähdäänkö me sut kauden avauskilpailussa? Ihan varmasti. Melbourneissa näette ihan varmasti. Ajamassa. Ja sä palaat ja taistelet voitosta. Mä henkilökohtaisesti oon asettanut tavoitteet itselleni, että mä teen itseni niin kova kondiksi, että mä menen voittamaan aikaa kisaan. Mutta sen näkee sitten, mitä McLaren ja Mercedes saa kehitettyä. Että onko mulla semmoinen auto, millä voittaa.